Hei, olen Mikko Sipilä, kokeellisen aerosolifysiikan professori ja työskentelen Itä-Lapissa Värriön tutkimusasemalla. Tutkin laajasti ilmakehän ilmiöitä ja ilmakehän ekosysteemien vuorovaikutusta erityisesti maapallon pohjoisilla ja eteläisillä napa-alueilla. Tutkimusteni keskiössä ovat ilmassa leijuvat pienet aerosolihiukkaset ja niiden syntyyn johtavat tapahtumat. Aerosoli on kaasun, useimmiten ilman ja pienten yksittäisinä silmälle näkymättömien kiinteiden tai nestemäisten hiukkasten seos. Katsot tätä videota todennäköisesti jossain huoneessa. Jos katselet ympärillesi, et näe ympäröivässä ilmassa mitään. Kuitenkin samassa huoneessa on kanssasi lukemattomia pieniä aerosolihiukkasia. Niitä on kaikkialla. Oikein puhtaassa ilmassa näitä pienhiukkasia muutamista kymmenistä tuhansista muutamiin satoihin tuhansiin, jokaisessa litrassa ilmaa. Saastuneessa ilmassa niitä voi olla litraa kohden satoja miljoonia. Pienhiukkasilla on maan ilmakehässä aivan keskeinen tehtävä. Pienhiukkasia tarvitaan nimittäin pilvien muodostuksessa. Pilvet koostuvat pienistä muutaman mikrometrin kokoisista vesipisaroista. Jokainen vesipisara on syntynyt vesihöyryn tiivistyessä aerosolihiukkasen pinnalle. Ilman aerosolihiukkasia pilviä ei lainkaan syntyisi samalla tavalla kuin me sen ymmärrämme. Kun vesi ei pääsisi tiivistymään, ilmassa olisi valtavasti enemmän vesihöyryä, joka on voimakas kasvihuonekaasu. Maapallon lämpötila olisi hurjasti nykyistä korkeampi ja maan nykyisen kaltaiselle elämälle melko lailla elinkelvoton. Pienhiukkaset ovat siis äärimmäisen tärkeitä. Näitä pienhiukkasia syntyy luonnostaan sekä ihmisen toiminnan vaikutuksesta. Osa hiukkasista päätyy ilmakehään suoraan hiukkasina. Näitä kutsutaan primääreiksi hiukkasiksi. Osa hiukkasista taas syntyy ilmakehässä kaasuista monimutkaisten tapahtumaketjujen kautta. Näitä kutsutaan sekundäärisiksi hiukkasiksi. Aavikoiden hiekkapöly, merten pärskeistä syntyvät suolakiteet, tulivuoren tuhka, metsäpaloista peräisin oleva noki ovat esimerkkejä luonnollisista primääreistä hiukkasista. Myös ihmistoiminta tuottaa runsaimmitoin noki- ja pölyhiukkasia. Itse tutkin pääasiassa kuitenkin sekundäärisiä hiukkasia ja niiden syntymekanismeja. Nämä hiukkaset siis syntyvät ilmassa erilaisista kaasuista. Luonto ja ekosysteemit päästävät ilmaan monipuolisesti kaasumaisia kemiallisia yhdisteitä. Merten kasviplankton tuottaa yhteyttäessään noin puolet ilmakehän hapesta ja on siten välttämätön monimutkaisemman elämän kannalta, mutta siinä sivussa plankton tuottaa myös esimerkiksi rikkiyhdisteitä. Nämä yhdisteet hapettuvat kemiallisissa reaktioissa ilmakehässä muun muassa rikkihapoksi, joka on yksi tärkeimmistä pienhiukkasia tuottavista höyryistä. Metsät ja muu maakasvillisuus päästää ilmaan erilaisia orgaanisia yhdisteitä, kuten terpeeneitä. Metsän tuoksu aiheutuu näistä terpeeneistä. Kuten edellä mainitut rikkiyhdisteet, myös terpeenit hapettuvat ilmakehässä. Hapettuessaan niistä syntyy tuhansittain erilaisia happepitoisia orgaanisia höyryjä. Rikkihapon ja näiden hapettuneiden orgaanisten yhdisteiden lisäksi ilmakehän pienhiukkasmuodostuksen kannalta oleellisia yhdisteitä ovat myös merijäästä ja rannikkoalueiden levistä ilmaan pääsevät jodiyhdisteet, jotka muodostavat ilmakehässä jodihappoa. Ammoniakkia taas pääsee ilmaan etenkin meristä, eläinten ja ihmisten jätteistä ja viljelyksiltä. Kun olosuhteet ovat sopivat ja ilmassa on riittävästi edellä mainittuja kaasumaisia yhdisteitä, voivat ne alkaa spontaanisti takertua toisiinsa muodostaen pienen, noin nanometrin kokoisen muutaman molekyylin ryppään, eli klusterin. Mistä yhdisteistä ja miten nämä klusterit tarkalleen ottaen muodostuvat, riippuu maantieteellisestä sijainnista, korkeudesta, vuodenajasta ja säästä. Arktisilla alueilla ja Etelämantereella, jotka ovat oman tutkimukseni keskiössä, klusterit syntyvät pääosin rikkihaposta, jodihaposta ja ammoniakista. Kasvillisuuden peittämällä tundralla ja metsissä hapettuneilla orgaanisilla yhdisteillä on merkittävä rooli. Tämä molekyylirypäs voi kasvaa seuraavien tuntien ja vuorokausien aikana, kun yhä enemmän höyryjä tiivistyy sen pintaan. Koko ajan tätä kasvavaa hiukkasta vaanii kuitenkin vaara törmätä jo ilmassa leijuviin isompiin hiukkasiin, jolloin se yhdistyy niihin ja sen taival itsenäisenä hiukkasena päättyy. Pieni osa hiukkasista kuitenkin välttää tämän kohtalon ja selviytyy halkaisijaltaan noin 100 nanometrin kokoluokkaan. Tällainen noin miljoonasta molekyylistä koostuva hiukkanen on riittävän suuri, jotta se voi toimia tiivistymisytimenä ilmakehän vesihöyrylle ja siten osallistua pilven muodostukseen. Jos näitä hiukkasia on pilven syntyessä ilmassa harvassa, tiivistyy vesi näiden harvalukuisten hiukkasten pinnoille, jolloin pilvipisaroista tulee suuria, mutta vähälukuisia. Pilvi on harva ja päästää ison osan auringon säteilystä läpi maan tai meren pintaa lämmittämään. Jos hiukkasia on runsaasti, tiivistymishaluinen vesi jakaantuu useiden hiukkasten kesken, jolloin pilvipisaroista tulee pieniä, mutta niitä on tiheässä.
Tällöin pilvi on optisesti paksu ja yhtenäisen valkoinen ja heijastaa tehokkaasti auringonvaloa takaisin avaruuteen. Näin hilliten maan tai meren lämpiämistä. Sen lisäksi, että pilvet heijastavat auringonvaloa eri tavalla riippuen pilven muodostukseen osallistuvien hiukkasten lukumäärästä, ne myös tehokkaasti imevät maapallon lähettämää lämpösäteilyä, estäen maan pintaa jäähtymästä. Monille tuttu havainto on, että pilvisellä säällä talvella ei pakkanen juuri pauku, kun taas kirkkaalla säällä kylmyys kolkuttelee. Hiukkaspitoisuus vaikuttaa tähänkin. Lisäksi pienipisaraiset pilvet keskimäärin satavat myöhemmin, eli hiukkaspitoisuus vaikuttaa myös pilvien elinaikaan ja siten pilvipeitteen laajuuteen. Hiukkasten ja pilvien yhteispeli on luonnollinen säähän ja ilmastoon vaikuttava tekijä, ja hiukkasilla on olennainen rooli maapallon ilmastohistoriassa jo miljardeja vuosia. Ihmistoiminta on kuitenkin radikaalisti muuttanut maan luonnollisia hiukkaspitoisuuksia. Ihmistoiminnan suorat hiukkaspäästöt sekä rikkidioksidi- ja ammoniakkipäästöt ovat lisänneet hiukkaspitoisuuksia etenkin maapallon asuttujen alueiden ympäristössä paikoin jopa monituhatkertaisiksi luonnollisesta tilastaan. Tämä aiheuttaa terveydellistä haittaa, mutta vaikuttaa myös maapallon ilmastoon. Ihmistoiminnan vaikutuksesta lisääntyneet pienhiukkaset nimittäin keskimäärin viilentävät ilmastoa. Kasvihuonekaasujen lisääntymisen aiheuttava lämmittävä vaikutus on tällä hetkellä maapallolla keskimäärin noin 1,5 asteen luokkaa. Arktisilla alueilla paljon enemmän. Pienhiukkasten lisääntyminen kuitenkin hidastaa lämpenemistä. Paras arvio tämän lisääntymisen viilentävästä vaikutuksesta on noin 0,5 astetta. Aerosolihiukkasten syntyprosessit ja hiukkasten ja pilvien vuorovaikutus ovat kuitenkin edelleen niin huonosti tunnettuja, että ne muodostavat suurimman yksittäisen epävarmuustekijän havaitun ilmastonmuutoksen ymmärryksessä. Sen vuoksi pienhiukkastutkimukselle on selvä ja perusteltu tarve. Lähitulevaisuudessa on edelleen keskittyä arktisen ja antarktisen alueen meristä ja merijäästä haihtuvien rikki- ja jodiyhdisteiden sekä tunturasta vapautuvien orgaanisten yhdisteiden tutkimukseen ja niiden rooliin hiukkasmuodostuksessa. Etenkin arktinen alue on rajun ilmastonmuutoksen kourissa. Keskilämpötila on noussut 4 vuosikymmenessä paikoin jopa yli 6 asteella. Merijää ja jäätiköt sulavat ja kasvillisuus valtaa alaa. Kaikki nämä muutokset väistämättä heijastuvat myös alueen pienhiukkastuotantoon ja siten pilvipeitteeseen. Jotta tulevaa ilmastonmuutosta voidaan ennustaa luotettavasti, on myös pienhiukkasten ja pilvien muuttava rooli tarkoin ymmärrettävä. Juuri siksi minäkin kuljetan laboratoriotani mitä mielenkiintoisimpiin paikkoihin ympäri maapallon napa-alueita.